Okei, tää on Ambrosia Beach Boost 2012 kasvuyrittäjyystapahtuman promovideo numero 2 suomen kielellä. Tuolla on aurinkoinen paikka, mennäänpä sinne. No niin, eli Ambrosia Beach Boost 2012 tapahtuma 6-8. kesäkuuta Kalajoki Beachillä. On noin 90 päivän kuluttua. Mistä tässä kaikessa on kyse? On siitä, että oma matkailuyrittäjätausta ja toisaalta on ollut business-koulutuksessa ja yritysneuvonnassa ja projektihommissa vaan ne yhteen ja on perustanut nyt juuri tämän lopputalven helmi-maaliskuun aikana Ambrosia Finland Oy Limitedin, joka erikoistuu kasvuyrittämiseen. Ja oikeastaan kun nämä 2 tai 3 asiaa laitetaan yhteen, niin siitä tulee Ambrosia Beach Boost. Me mennään Kalajoen hiekkarannoille kesän alle siihen upeeseen aikaan, pitkät yöt. Meri voi tietysti olla aika kylmä vielä, riippuen vähän tuulen suunnasta, mutta keskimäärin aurinko kuitenkin paistaa tosi hyvin Kalajoella alkukesästä. Meillä tulee varmasti olemaan hauskaa ja uskoisin, että meillä tulee olemaan myöskin hyötyä siitä tapahtumasta. Eli tapahtuman kohderyhminähän on tietysti startup-yrittäjät tai sellaisiksi haluavat, jotka tavoittelee kasvua omassa yritystoiminnassaan, tiimit, tietenkin toimivat yritykset, jotka voi olla sitten jo perinteisiä perheyrityksiäkin, mutta millä kansainvälistyminen tällaiset asiat on ajankohtaisia. Tapahtuman viralliset kielet on suomi ja englanti, sillä lailla, että englanti on pääkieli, mutta tapahtumassa voi käyttää suomen kieltä, jos haluaa, ja sitten käännetään sen verran englantia, jos vaan osaa, että ymmärretään, missä englanninkielisessä promovideossa on kyse, niin vallan hyvin pärjää. Eli startup-yrittäjille ja toimiville yrityksille, sitten tietysti bisnesenkeleille, rahoittajille, ammattilaisille, jotka haluaa työskennellä kasvuyrityksissä, palveluntuottajille, kaikille näille Ambrosia Beach Boost on tarkoitettu. Ja tapahtuman ohjelma täsmentyy tässä koko aika. Meillä on www.beachboost.fi kotisivu parin viikon sisällä, josta voi varata majoitusta ja ilmoittautua tapahtumaan. Siellä on tietysti lisätietoa. Tänne YouTubeen tulee videoklipsejä aina silloin tällöin suomeksi ja englanniksi. Ja ihan kiva olisi, jos olisitte mukana rohkeasti esittämässä ideoita tapahtumaan liittyen. Meillä on tässä vaiheessa rajana vaan taivas, meri ja biitsi Ambrosia Beach Boostissa. Kuitenkin siellä ideana on tietenkin ottaa sitä hyötyä. Siellä voi jutella yöttömässä yössä asioista. Itselläni on se hyötynäkökulma siinä tietysti. Mä tarviin yhteistyökumppaneita, tiimin jäseniä, rahoitusta. Mulla on 2 yritysideaa. Oikeastaan josta nyt toinen, tämä Ambrosia Limited Oy, lähtee liikenteeseen, koulutusbusiness, konsultantibisnes. Mutta sitten ymmärrän niitä, jotka on enemmän näiden asioiden kanssa ja ehkä elevator pitchingia harrastanut tässä viime aikoina, niin ne voi olla enemmän siellä viihde- ja sporttipuolella, eli Aulis-Yppärillä, ravintola Dyynistä, kyllä pitää heistä huolta. Ja sitten mun hyvä ystävä Jarno Rautio, jolla on todella hyvä vesiurheiluvuokraamo siinä beachillä,
kamat löytyy sieltä ja stand-up paddling, melonta kuulostaa haastavilta, mutta ei ne sitä nykyaikana enää ole. Mä voin itsekin antaa purjelautaluopetusta mielelläni. Eli meillä on sportin ja itse asian ja vähän sopivan iltaviihteen ja menon yhdistäminen. Pannaan ne upeat asiat yhteen ja vietetään todella mahtava tapahtuma Kalajoella, Kalajoen maisemissa ja alkukesän mahtavissa tunnelmissa yhdessä. Eipä tämän pisempää tällä kertaa. Katsellaan vähän paikallista biitsiä. No joo, tää on Trullevi Kokkolan ulkopuolella. Avomerelle pistää tästä. Tulen joskus aina käyn katsomassa jäätilannetta täällä ja nyt se on tällä kertaa sellainen, että huhtikuun puolessa välissä voi olla, että käydään jo ennen sitäkin purjelautailemassa ensimmäistä kertaa. Hyvältä näyttää. Okei. Eipä siinä sen kummempia. Pannaan lisää tavaraa, kun tässä ihan kohta ja ollaan yhteyksissä. Hölkyn kölky.